No niin, jälleen me olemme palanneet sormin ääreen. Minä olen kutsunut vieraan, jolla on Vasemmistoliiton jäsenkirja. Hän on Paavo Aleksi Mäkinen, eli PA tuttavallisemmin. Kyllä. Siihen, mitä PA tarkoittaa. Ja me pohdiskelemme tänään sellaista asiaa, että mistä helvetistä revitään 6 miljardia euroa säästö- ja sopeutustoimirahaa valtiolta. Mistä se revitään? Minä kysyn vieraaltani. No, lähtökohtaisesti voidaan aloittaa siitä, että onko nämä nykyiset luvut edes mitenkään oleellisia, koska nehän liittyy vain tähän velkaantumiseen, ja velkahan on vain tämmöinen tietynlainen abstrakti kuvio, ja loppupeleissä kaikkihan valtiot on velkaa jollekin taholle. Ja on myös keskeistä miettiä sitä, että valtion talous, että onko se valtiota varten vai onko se kansalaisia varten. Että monesti tässä tilanteessa, jos valtion talous halutaan näyttää plussamerkkiä, se tarkoittaa, että kansalaisten hyvinvointi ja onnellisuus näyttää negatiivista merkkiä. Elämme taloudellisessa tilanteessa, jos suurtenkin, en lue sitä ehkä suoraan, jos suurtenkin säästö- ja sopeutustoimien tekeminen on välttämätöntä, no se on fakta ja sitä ei kukaan perustella, pääministerikään sitä ei ollut perustelemaan. Eli kyllä, jotta velkaa hillitään, niin tarvitsisi varmaan tehdä jotain, niin kuin Mauno Koivisto monesti sanoi. Ja no tuo ei kuulu nyt tähän asiaan, että meillä on kyvytön oppositio. Vihreät on tehnyt ainoa järkevä esityksen, joka on se, että verotetaan eläkeläiset kuoliaksi. Emme yhdy siihen. Juu, emme. Koska vasemmisto aggressiivinen kaikki kannatus on eläkeläisissä. Ei siihen voi... On meillä nuorempiakin kyllä, niin kuin, nuoriakin on ja kyllä äläs nyt. Kyllä tämä kannatuspohja laajennetaan koko ajan. Mutta vihreät on ainut, joka ei tee eläkeläisillä mitään. Voi Jari Sarkimo taas kuvittelee, että oppositiopolitiikka on niin vaaletentit, eli tarvitsee vaan sanoa, että kaikki on huonosti ja kukaan ei mitään. Mutta sehän on totta. Onhan mutta eihän myöskään Jallis tee itse mitään. Niin, keikas puuttuu. Hän heiluttelee käsiä ja hakkaa mikrofoneja istunnossa. Mutta minä olen julkaissut listan, joka nimi on Miettisen lista, se alkaa verotuksesta. Johdannossa todetaan, että työn pitää olla sekä itseisarvo että kansalaishyve, eli työn verotusta ei tule korottaa, mutta mitään ei ole vielä varaa laskeakaan ja sama eläkeläiset pitää jättää rauhan. Mutta sitten mitä muuta? Nyt kysytään arvonlisäverosta. Teemmekö me jotain arvonlisäveroa? No arvonlisäverohan näitä... Nykyinen hallitushan on muun muassa nostanut esimerkiksi kulttuuripalveluiden arvonlisäveroa ja muun muassa kirjojen arvonlisäveroa, mikä on hyvin mielenkiintoinen, jos Suomen kilpailuvaltion sivistys ja korkea koulutustaso, niin näitähän ei saada sillä, että kirjojen hintaa tehdään kalliimmaksi, samalla kun muun muassa alkoholin arvonlisäprosenttia on laskettu. Ja se, mitä tulee tähän meidän valtiovarainministeri Purran lausuntoon siitä ruoan arvonlisäveron kannan nostamista sinne 24%, sehän on aivan järjetön, koska sehän on käytännössä siis se regressiivistä verotusta, mikä kohdistuu suurimmalta osin pienituloisiin, ja sehän on täyttä sortoa, eihän sellaisen mihinkään voi suostua. Sehän on aivan järjetön toimenpide. Osmo Soinivaara twiittasi aiheesta, hän totesi, että tämä koskee enemmän pihvejä kuin makaronia ja tämä on kannatettava ehdotus, mutta se jätetään Osmo Soinivaara. Hän on muutenkin nykyään vähän minkälainen nyt on, mutta arvonlisäverosta mainitsen listassani, että tämä on jopa järjenvastainen, eli koska pitää tehdä priorisointia kulttuuripalvelujen alvin nosto sinänsä, ei sitä nyt tietenkään pitäisi yhtäkkiä nostaa niin korkealle, se on nyt se on 10, tai on ainakin ollut 10%, sama kuin lääkkeet. Lääkkeitä ei tule nostaa. Nostaisin ehkä kulttuuripalvelujen verotusta, mutta maltillisemmin. Mutta sitten haittavero on selkeä. Minulle eräs keskustalainen ehdotti, että nostetaan haittaverot niin korkealle, että saadaan sieltä kaikki valtion verotulot. No sehän ei toimi, koska jos toimitaan näin, niin sitten alkaa viinan sokaus ja tupakan pimeä myynti ja valtio ei saa mitään, niin kansanterveysongelma ei poistu myöskään. Mutta maltillisia korotuksia, tupakkaveroon tarvitaan. Ne esitellään nyt lukuja, niin katsojat hämmentyvät. Savukeilivero on tällä hetkellä 33,50 per 1000 kappaletta sekä 52% vähittäismyyntihinnasta. Ensitilassa nostaisin tämän 37 € per 1000 kappaletta sekä 58% vähittäismyyntihinnasta. Sikari- ja pikkusikarien vero on nyt 29%, hän voisi nostaa vaikka 35 aivan loistavasti. Ja tässä on, no ei ehkä nyt niin suuri, mutta tavallaan myös ilmastolaittaa. Ja ainakin passiivinen tupakointi on periaatteessa. Nyt esitän abstraktin ajatus, jossa ei ole mitään järkeä, mutta pitäisikö passiivisen tupakoinnin aiheuttaminen kriminalisoida lieväksi pahoinpitelyksi? No tietyllä tapaa se tähän voisi olla. Mutta se ei nyt ehkä tähän keskusteluun ota sitten ehkä omanlaisensa keskustelua. Niin se sinänsä on budjettikeskustelu, mutta budjetti liittyy tietenkin se, että jos saadaan aina eniten rikesakkoja. Mutta siis rikesakkoalaisena se olisi parempi, koska silloin se tuottaisi oikeudenkäyntikuluja.
Periaatteessa ideassa on itua vaikka. No kyllähän se on periaatteessa niin sisäistä pahoinpitelyä elimistölle, että siinä mielessä kyllä se voi melkein rinnastaa tietyllä tapaa semmoisen lykkitappeluun. Tämä on räyhäntäpä, mä sen sanon vielä siitä, että eihän sitä suoraan voi, jos joku menee... No silloin kun minä tupakoin, niin meillä oli taloyhtiössä tällainen kyyläävä vanha ämmä, joka keski kaikkien mennä toiselle puolelle tietä, missä ei ole ketään, niin ei se silloin ole. Mutta jos vaikka menee linja-autopysäkillä, missä on lapsia ja vanhuksia katoksessa sinne keskuttelemaan, niin sitten se olisi. Vielä tuo luku, että kun savukepaperi, eli siis sätkäpaperit ja muut tupakan sisältävät tuotteet, niiden vähittäismyyntihinta on 60%. Voisin suoraan vaikka listassa lukea 66, että se vaikka 70, ja silloin näiden köyhien puliukkojen tupakaltakin ehkä helppoa, joka on ilmastohaitta muun muassa. Mutta en nyt näe, että löytyykö ketään muuta kuin Sauli Niinistö, joka vastustaisi tupakkaveron korotuksia. Ja tässä on kuitenkin näistä haittaveroissahan on se, että loppupeleissähän niiden tarkoitus on enemmän kansanterveydellinen, eli kun näitä hintoja nostetaan, niin sillähän pyritään vähentämään näiden kulutusta. Jos otetaan myös huomioon tämä savuton Suomi-tavoite, onko se nyt 30 vai 40? 30. No 30, niin nämä tulevat vähenemään ajan saatossa, ja sehän on tarkoituskin. Eli loppupeleissä näistä saatavat tuotot ovat suurempia juuri tällä hetkellä, ja jos kehitys kehittyy siihen suuntaan, mihin halutaan, niin haittaverosta saatavien veroeurojen määrä tulee laskemaan. Eli joudutaan myös hakemaan muista kohteista. Mutta kansanterveydellisestihän se on hyvä, että nämä purevat hyvin. Niin, no se näkyy nimenomaan se tavoite, että nyt kyllä kaikki menee erittäin huonosti. Jo lähestymä taantumaan, nyt saadaan lisätuloa sitten se rauhoittuu. Mutta toki tässä luotetaan periaatteessa siihen, että addiktio on vahva, että sitä ei saada loppumaan. Eli periaatteessa pelataan additiolla, mutta mieluummin valtionpussi sitten. Sitten, no ydinjätemaksusta en puhu sen enempää, en ole siihen yhtään perehtynyt, vaikka se on listalla. Virvoitusjuomaverolla voisi kyllä ehkä nostaa. Tai miksei voisi, se riippuu virvoitusjuomasta. Mikä oikeastaan on virvoitus? No onkohan nämä meidän ei-sponsoroimat tämä normaalia energiaa? No kai nämä nyt virvoittavat, ei me nyt... Onko vissy virvoitusjuoma? Ei kai. Kupla. Niin virvoitusjuoma on tällainen hiilihapollinen, jossa on sokeria tai maketusaineita. Silloin puhutaan, että pelottaa on periaatteessa niin terveysperäinen vero, eli kyllä sitä ei nyt... Ja sehän liittyy siis Suomessahan ylipainohan on kaikkein merkittävin kansanterveydellinen uhka, ja esimerkiksi näin, niin tämä sokerin kulutushan on todella suurta, ja sillähän saataisiin myös, kun näitä kaikkien ja kaikkien muiden makeisten ja virvoitusjuomien veroprosentteja nostettaisiin, niiden kulutus vähenneisi, ja esimerkiksi diabetes 2 ja ylipaino tulisi todennäköisesti vähenemään, mitkä taas vähentäisivät kuluja perusterveydenhuollosta ja taas lisää erikoisterveydenhuollosta. Eli lisäisi ihmisten elinaikaa ja lisäisi työurien pituutta ja tehokkuutta. Oikein kannatettava. Maltillinen kuitenkin ennen kaikkea. Tämä nykyinen esitykseni on, että kun virvoitusjuomavero on nyt 7,5%, jopa 13. Se luku on pieni, mutta prosenteissahan se olisi käytännössä lähes tuplaaminen. Mutta ylipaino on merkittävä tämänkin ohjelman juontaista 100% kärsi ylipainosta. Alkoholiverotuksesta luvut puuttuu, mutta kyllä sitä, siis nytkin ministeri Purra jatkuvasti toteaa, että kokonaisveroaste nousee, mutta ei oluen verotuksen keventämisessä ei ole mitään päätä ei häntää, jollei tavoite sitten pitkällä aikavälillä ole, että nämä niin sanotut juopot, eli työttömät siellä tuo viina maistuu, että he saavat sitä olutta enemmän, he se juovat itsensä kuoliaksi ja heille ei tarvitse maksaa enää tukia. Jos tämä ei ole se pitkän aikavälin tavoite, niin muussa tapauksessa alueveron keventämisessä ei ole mitään järjestelmää. Ja ylipäätään tuo alkoholin kuluttamistahan on hyvä pyrkiä rajoittamaan. Siihen edelleenkin on merkittävä tämä kansanterveydellinen vaikutus sokerin kanssa. Makeisveron palauttaminen sen rannalla on kysymys on sama kuin mitä nationalisti sanoi itärajasta, että se kerran tuli, miksi se poistettiin. Tässä tapauksessa kun itärajasta oli, että se kerran suljettiin, miksi se on avattu. No ei nyt mene itärajaan. Oma asiansa. Mutta tosiaan, miksi Juha Sipilän hallitus palautti makeisveron, se on hyvä kysymys ja Soinin Timolla voisi olla vastaus siihen. Mutta maltillinen makeisvero, sen viimeisin suuruusluokka oli euro per kilo ja 15 senttiä per litra. Esimerkiksi siinä se voisi palauttaa. Lahjaveron progressiivinen nosto, jota niistä sain lukea, että tämä suuruusluokka määritellään myöhemmin. Mutta periaatteessa se on kyllä hieman kommunistinen asia, koska se koskee tietysti eniten suurituloisia.
Mutta suosituloisia on hyvä muutenkin, koska mietitään esimerkiksi vaikka tässä listan ulkopuolella niin osinkoverotus, joka on näennäisesti progressiivinen, ei kohdistu ennen 30% ja 34%, muistaakseni oliko yli 30 000 eurosta tulee tämä 34% veroluokka. Eli loppupeleissä suuret yritysjohtajat voivat sijoittaa pääomat tulojansa, tuloeurojansa tähän osinkoverotuksen piiriin, jolloin he maksavat vähemmän veroja ja pystyvät kiplottelemaan näin. Eli esimerkiksi siinkin oikea, aito progressiivisuus olisi hyvä luoda. Nalle Wahlroos tulee meille heti ensimmäisen tästä, mutta tosiaan kokoomus käyttää paljon sitä, tai perussuomalaiset, että eikö, miten määrittelin sen, eikö varallisuuseroja saa olla? Pitää toki olla, mutta tietenkin jos ihmisillä on enemmän, niin häneltä voidaan ottaa enemmän. Ja kuuluukin, että jos ihmisellä on rahaa, kun olla, sanonko millä rosvopäälliköllä, niin eihän se nyt, jos sinulla on 1 000 000 tilillä, niin kyllä sitä nyt voi hiemankin enemmän ottaa. Että jos rahaa on niin paljon, että elinaikana siis sitä millään normaalia kulutuksella saa kaikkia tuhlattua, vaikka miten tuhlaisit, niin kyllä siinä on ottamisen paikkaa kyllä. Rosvopäälliköstä mieleen tulee Elorannan Jarkko, mutta se ei... No, siellä on myös EK:ssa ja Suomen Yrittäjissä, siellä on näitä monenlaisia rosvomiehiä. Mies on kyllä itse asiassa sellainen häntähekki, että kokoomusta rupeaa liputtamaan avoimesti siihen aikaan, kun hän siellä on. Mennään sitten eteenpäin. Lähdevero. Tosiaan lähdeverossa on monta osaa, mutta yksi osa on tämä, että verotetaan Suomessa määräaikaisesti eli enintään puoli vuotta olevia ulkomaalaisia heidän ansiotuloja. Nostaisin siitä on 2 mahdollista vaikutusta. Ensimmäinen se, mihin ehkä pyritään, on, että tämä ulkolainen jäisi tänne pidemmäksi aikaa, jolloin se tuloveroprosentti pienenisi sen puolen vuoden jälkeen, jolloin tulisi lisää veroa valtion kassaan. Toinen vaihtoehto tietysti on se, että tämä ulkomaalainen ei tule tänne ollenkaan. Eli tämä voi mennä hyvin tai huonosti, mutta skenaario A. Ja voimme muuten tekemään Suomesta houkuttelevamman kohteen jollain muilla tavoilla, mikä houkuttelisi näitä ulkomaalaisia tahoja ja Suomen väkiluku ja väestörakenne huomioon ottaen, niin maahanmuuttaja ja kaikki tällainen tulee olemaan niin tärkeää. Varainsiirtovero ottaisin sen käyttöön arvopaperipörssissä, muuten se onkin. Vuokratulojen verotuksen korottamista on ehdottomasti tässäkin pitäisi hieman katsoa, mitä verotetaan kuinka paljon. Eli vaikka Turussa TVTtä, ehkä siis tämmöisiä suuria firmoja voisin ehkä enemmän. Ja sitten taas jos puhutaan jostain, sanotaan vaikka vanha yksin asuva eläkeläinen, jolla on 1 pieni vuokra-asunto, niin ehkä hänen kohdallaan. Ja jos mietitään vaikka esimerkiksi TVTtä, joka pitäisi olla niin Turun kaupungin hallinnoima, niin ideana on rakentaa niin edullisia asuntoja kaupunkilaisille ja nykyiset hinnat ovat vain nousseet huomattavasti enemmän kuin esimerkiksi inflaatiokaan. Ja verotus pysyy samana, eli tämähän on vain siis niin ryöstämistä, kunhan sanoo, että TVT muun muassa ei enää toteuta sen tehtävää, mitä silloin on määrätty. Minulla on TVT-asunto, just se vuokra nousi 37 € maaliskuussa. Eikä mitään. Sitten päästään siihen asiaan, miksi minua ei ikinä oteta kokoomuksen jäseneksi, koska listan kohta 2 on niin kommunismia. Eli kun ajattelen, että rahaa pitää hankkia talkoomenetelmiin, niin silloin me emme voi ottaa pitää ulkopuolelle. Lähdetään ylhäältä. Tasavallan presidentin palkkio, mulla oli lukuna tässä, kun mä tein tämän vanha luku 126 000, jota on nyt menty korottamaan 154. Muistaakseni, mutta presidentin palkkio laskee ainakin 10%, koska kaikki muutkin kulut lasketaan siihen mukaan. Ja kyllä nyt presidentinkin pitäisi ottaa mukaan näihin talkoisiin ja kyllä ei ketään saa jättää ulkopuolelle ja sielläkin. Ja jos me lähdetään tämmöisiin edustustehtäviin, niin sehän on enemmänkin kunnia virka, että pääsevät edustamaan Suomea ja pääsevät toteuttamaan tätä tärkeää tehtävää. Että jos joku lähtee sinne pelkän palkan puolesta, niin voidaan hyvin kyseenalaistaa sitä, että aikooko hän niin sydämestään oikeasti haluaako hän ajaa näitä asioita. Että kyllä se palkkakin on aika kohtuuton kyllä näissä. Että ottaa huomioon kaikki muutkin edut, mitä tähän kuuluu. Tasan tarkkaan 3 viikkoa sitten eduskunnan edessä todettiin, että minä kai Göran Alexander Stubb, joka Suomen kansa on presidentiksi on valinnut. Hän vakuutti, että hän tulee kaikissa tilanteissa toimimaan Suomen edun mukaisesti. Niin tätähän voitaisiin odottaa. Nyt mulla on auki valtion tulo- ja menoesitys, eli budjetti vuonna 2024. Tällä lukee presidentin palkkion kiinteä määräraha on 154 000, vaikka se Niinistön kauden alkaessa oli 126. Sitten sitä välillä laskettiin ja nyt se on noussut jo näinkin ylös. Eli mietin, että kun rajun esityksen teen. Voisi siitä jopa 3. leirillä. Kyllä, ja ehdottomasti.
kun kaikki muutkin kulut kuitenkin maksetaan. Presidentin kanslian toimintakuluille on yhteensä varattu 47 227 000 euroa, josta perusparannuksiin, no se tarkoittaa Mäntyniemen remonttia, käytännössä menee siirtomäärärahana 5 vuotta 25 miljoonaa. Vierailusta ja kokousmatkoista aiheutuvat menot, no siinä se summa ei ole hirveän suuri, 2,55. Se presidentistä ehkä. Sitten... Mutta jos tämmöiset kevennykset voi tähän laittaa, että täysin vaikka vastusta Mäntyniemen remontointia, niin oli se kuitenkin ihan hyvä näissä presidentinvaalien alla kuitenkin, että siellä saadaan vähän sitä maalipintaa niihin seiniin, että niin kuka ikinä sitten silloin vielä oli, kun ei ollut selvää kuka tulee presidentiksi, niin nämä harmaat ehdokkaat niin erottuvat siitä seinästä sitten, että toimittajat löytävät missä on heillä presidentti, kun on kuitenkin niin seinävälinen, niin hyvä saada, kun presidentti on vaikea saada väliä, mutta seinä on helppo maalaamalla saada. No Stubb on taas muuttunut harmaaksi, että kyllä hänestä tulee presidentti. On, kyllä hän on aika harmaa. Hän ei sano mihinkään mitään, nyt voisi jo sanoa, että häntä ei... Tai voisiko sanoa, että ei, mutta ehkä enää harmaa, hän on tähtilipun välinen. Veikkaan kyllä, että häntä ei uudelleen valita 6 vuoden päästä, mutta kukaan ei halua sen. No, se on taas eri asia, että onko 6 vuoden päästä ne Suomen kansalaisia sanottava, vaikka kenestä valitaan. Mutta se on taas oma asiansa. Niin no, sitten hyödytään Salen ja Tavian nippuun, eli entisten presidenttien eläke on 60% tasavallan presidentin palkkiosta. Sitä ei tarvitse muuttaa, mutta jos me kerran lasketaan presidentin palkkioa, niin laskisin tätä samassa suhteessa. Kyllä se on. Puhemiehen kuukausipalkka sukulaismieheni Halla-aho Jussi menettäisi tulosta 15%. Oikein hänelle. 15, nyt mä luen näitä lukuja vaan, ei tarvitse katsoa budjetteja. Varapuhemiesten palkkio on sama kuin ministerin palkkio, muistaakseni, joo. Eli sitä laskisin vähän enemmän, 17. Sitten kansanedustajan määrä, tämä on taas lakiesityksellinen muutos, koska se on perustuslaissa säädetty niitä 200, mutta siellä on istunut tällaisia Pirkka-Pekka Peteliuksia, joka piti 5 puhetta 4 vuodessa, ei tehnyt mitään ja nosti sitä kohtuuttoman kovaa kuukausipalkkaa. Mutta tuossa vähentämisessä siinä on kuitenkin tämä kansan edustavuus ja kuinka se rajaa sitä, että se on ne... Siihen pitäisi sitten tarkkaan, miten vaalipiirettä ja miten tällaisia sitä toteutettaisiin. Että... Se lisäisi kilpailua toisaalta. Silloin siinä ei istuisi tällaisia tyhjänpantteja verorahoja, mutta tosiaan sitten se on taas se aluepoliittinen ongelma. Aluepolitiikka on niin kuollut, mutta keskusta elää. No, meillä on Helsinki ja sitten kaikki muu. 2 aluetta. Kehä 3 ja Kehä 3 ulkopuolella. Joskus tein kuntaliitosesityksen 10 vuotta sitten, joka päättyi siihen, että Suomessa oli 3 kuntaa, Lappi, Turku ja Helsinki. Ai. Kepu ei suostuisi olemaan siinä. No kohta ei ole kepuakaan, Antti Kurvinen valitaan puolueen. No se voi hyvin olla kyllä. Marko Iljamaa, joka on muuten hitusen viisas mies, hän oli mun historianopettaja yläasteella, on Facebook-kaveri, niin meillä oli kauhea vääntö, kun oli 19 vaalit nyt sivuhuomio, niin että mikä tulee pohjasta, ja hän sanoi, että sinipuna, minä sanoin punamulta, ja sitten minä nauroin hänelle viikon, kun tuli punamulta, mutta hän oli sitä mieltä, että kepua ei ole, vaan vuoden 23 vaaleissa enää. Oli se, mutta vain varjo entisestä. Ei ollut enää vihreää tuulta. Oli pelkkä vihreä läntti. Se fiksun mies, joka istuu keskustassa, Antti Kaikkonen, ja hän ei uskalla sanoa, miten nämä apinat on niin paljon kovaäänisempiä. Mutta kansanedustajan palkkio laskisi myöskin. Tuossa nyt lukee 17,5%, mutta luvut puuttuu. Mutta se on siis 7-8 tonnin kuussa, kyllä 5 riittäisi. Koska siinä on nämä muut edut päälle, taksiedut ja nämä. Niin tätä. Sitten on kohta, mikä on mielestäni porsaanreikä, eli ministerit, jotka ovat kansanedustajia, ministerihän ei ole pakko olla kansanedustaja. Ministerille maksetaan ministerin palkkio, jonka lisäksi maksetaan osuus riviedustajan palkkiosta. Nyt tarkistetaan, että kuinka suuri osuus. Muistaakseni se on jopa, että he saa 40% normaalin kansanedustajan palkkiosta, vaikka ei he käytännössä ole normaalin kansanedustajan. Jos mietitään, että he toimittavat vain sitä ministerin tehtävää, niin eikö sen sisään luetaan jo kansanedustajan tehtävätkin, niin tavallaan miksi saisit palkkaa 2 eri työtehtävästä, kun oikeasti hoidat vain sitä yhtä. Niin ainut mitä he tekevät niin kansanedustajana on painaa nappia, kun äänestetään. Tuossa on ministeri Suomessa. No. Missä on ministerin palkat? Ministerin sidonnaisuus. Tätä pitää vähän tutkia. Mutta mennään nyt sillä tavalla. Se on 30-40%. Mutta sillä ei ole mitään järjellistä perustetta, miksi se nostaa tämän perusedustajan palkkion. Sitten pääministerin palkkio vastaa puhemiehen nykyistä palkkiota.
Niin tekisin tämä, mutta vähentäisin syystä, koska hierarkiassakin jo heidän puhemies tulee toisena. Ja jos me nyt mietitään, niin pääministerihän tekee tässä tällä nykyisessä hallituksessa vähemmän hommia kuin valtiovarainministeri, koska on vaihtaneet ministerin palkkoja päällekkäin. Niin, periaatteessa. Ministerin palkkio vastaamaan varapuhemiehen nykyistä palkkiota vähentäisin kyllä sitäkin. Valtioneuvoston jäsenten, niin tämä on mielenkiintoinen, tässä ei hirveästi rahallista säästöä tehdä, mutta kun valtioneuvoston jäsenten vapaat on 28 päivää vuodessa, ei 30 päivää vuodessa tällä hetkellä, minä vähentäisin niitä 2, josta saadaan pieni vähennys. Mutta tämä lista idea on, että tehdään niin paljon pieniä vähennyksiä joka paikasta, että ei tarvitse tehdä isoa vähennystä mistään paikasta. Ja jos miettii, että ministerit kuitenkin tekevät unelmatyötänsä, mihin he ovat halunneet mennä, niin tarvitsevatko he lomaa, koska he saavat tehdä sitä työtä, mitä he rakastavat. Ja jos toisin on, niin kyseenalaista, mitä he tekevät ministerinä. Ja jos ministeri on kerran ympäri koko ajan töissä, niin missä heillä on vapaat? Orpo oli virallisesti töissä, kun hän kävi helsinkiläisessä Räkelässä ottamassa pari tuoppia, kun Stubb alittiin. Ja Marin ja Sanna kävi ottamassa varmaan pari pulloa. Sitten kun hän nyt otti pari pulloa kaikissa tilaisuuksissa, missä kävi, mutta näitä on. Kelan pääjohtaja, no näitä mä en erittele, mutta Kelan pääjohtaja ja Suomen Pankin pääjohtaja kaikkien virkanimityksen palkka laski. Sen törjintä on se, että Olli Rehn nostaa tällä hetkellä puolet enemmän kuin pääministeri. Vaikka Suomen Pankin pääjohtaja tiedetään Ahti Karjalaisen alalta, että se on eläkevirka ja yleensä juoppoja varten. No pankkiiri, on niin tietää, miten saa hyvin rahaa. Paitsi paremmin olla kuin Orpo. Siis se on ainakin 24 600. Ahti Karjalainen on paras esimerkki. Karjalainen oli niin alkoholisoitunut, että häntä ei voitu päästä esiintymään mihinkään, niin Koivisto tunki hänen vuodeksi istumaan Suomen Pankkiin. Sitten hän sieltä antoi jonkun haastattelun, missä hän oli ympäri kennissä, ja hänen piti ottaa sieltäkin pois ja laittaa eläkkeelle 62-vuotiaana. Finanssivalvonnan johtajan palkka laski sen sama eduskunnan pääsihteeri, joka on nyt Antti Pelttari. Eikö on? Eikö se ole? On. Koko mies. Oikeuskanslerin kuukausipalkkaa laski sen myös. Ehdotin epävirallisessa keskustelussa eräälle taholle opetuslapselle, niin miksi häntä kutsun Piippolan sukunimen etunimeä ei mainita, niin ehdotin hänelle, että apulaisoikeusasiamiehen virka poistettaisiin kokonaan, mikä olisi tietysti laskennallinen säästö, mutta kun nytkin ongelma on se, että jos oikeusasiamiehelle tekee valituksen, niin voi mennä vuosi, että sieltä saadaan käsittelyvaihe pitemmin. Ja taisi kuitenkin kansalaisten oikeuden puolesta, eli kyllä siinä mielessä näistä kannattaa olla niin erityisesti juuri näitä, jotka kohdistuvat suoraan kansaan, niin pyrittäisiin välttämään sitä. Ministerin kansliapäällikköjen palkat nekin on kyllä aivan törkeän korkeat. Sitten täällä on tämä pieni detalji, että poistaisin Helsingin pormestarin asuntoedun, joka tarkoittaisi sitä, että Juhana Vartijainen joutuu kadulle ja Brummerin talo myydään. Edustustilaisuudet kaupungintalolla, mutta kun kerran kaupungintalo on edustustilaisuuksia, niin silloin edustusasunnolla ei ole kyllä järkevää perustetta. Sama kaikki muut kaupunginjohtajat. Sitten eduskunnan, en muista mitä olen kirjoittanut. Nämä on tällaisia jo. Eduskunnan alaisuudessa toimii ulkopoliittinen instituutti. Heiltä vähentäisi budjetista 800 000 euroa. Jos nyt oikein muistan, niin se on, ei se ihan puolia ole, mutta se on aika huomattava. Voitaisiin aloittaa ensimmäisenä Mika Aartulan siivoamista sieltä pois. Kyllä, hänhän keplotteli keskustalaisen vanhan iltalypsiä Sirkka-Liisa Anttila avulla sinne. Muutenkin, kepulaiset on kovia iltalypsänä. On kyllä. Iltalypsy, paras lypsy. Niin ulkopoliittisen instituutin koko budjetti oli 4,3 miljoonaa, josta minä siivoisin siis heti 800 miljoonaa, eli lähes 800 miljoonaa? Eikö siis se fakta? Eikö se budjetti on noin pieni? Tosiaan, siis hetkinen. Joo, 800 000 euroa kyllä. Kun budjetti on 4,3 miljoonaa, niin ei siitä voi siivota oikein enempää. Sama kuin, kukas se oli? Aki Lindén, tämä vanha demariänkyrä, eilen tivasi Arto Satoselta, että perukaa tämä laki välittömästi, johon Satonen vastasi, että alvoilla ajalla puhemies, en mä voi perua, kun ei sitä ole tehty. Mutta tosiaan, työntekijöistä vähentäisi 11 euroa, tarkoittaisi kanssa 1/6. Sitten, ja siis tämä on tietysti, jos halutaan esimerkiksi minä, jos pyrkisin siihen, että lopulta Suomessa on 5 kuntaa, niin tietenkin se esitys tehtäisiin vaiheittain, eli tämä on sama, mielestäni koko ulkopoliittisella instituutilla ei ole mitään funktiota, eli mä pienentäisin sitä nyt 6. ja sitten 5. niin kauan, että koko instituutti lakkaa. Ja kun jälkeen vielä lausuntoja sieltä ei oikein ole tullut kyllä. No. Eikö puolueettomia? Juu, no sitä nyt ei ole koskaan tullut. Koska se valtion alaisuudessa, niin se on se oletusarvo. Ja 2006 on perustettu, siitä voidaan nähdä, että ihan hyvin pärjätty aiemminkin. Ja joku voi sanoa jopa paljon paremmin. Näillä viimeaikaisilla neuvoilla niin on hirveän hyvään suuntaan menty. Valtiontalouden tarkastusviraston on
mä kyseenalaistan senkin hyvä, että on erillinen toimielin, mutta valtiovarainvaliokunta taitaa olla se oikea auktoriteetti kumminkin. Ja eduskunnan tilintarkastajat. Mutta en sitä lähtisi kokonaan. Sitten on näitä kokouspalkkioasioita, eli pienten kokouspalkkioiden säästämiseksi eduskunnan pankkivaltuuston jäsenmäärän laskisin 9-7, eli peräti 2 henkilöllä. Sitran hallintoneuvoston jäsenmäärää, Sitran yliasiamiehen paikkahan on muutenkin suojatyöpaikka, ihan puhtaasti. Ja eurooppalainen suojatyöpaikka on taas kokoomuslaisille. Euroopan investointipankin varapääjohtaja ensin sinne meni Sauli Niinistö, sitten Ville Itälä, Jyri Häkämies, Jyrki Katainen, Alexander Stubb, Jan Vapaavuori, Orpoa kutsuu luultavasti Euroopan investointipankin varapääjohtajan pöytä, jos hän ei jatka pääministerinä tuossa. Toivottavasti kun niin jättää. Eli päivällä ja pölkylä sinne kohtaan. Ei, mulla on suunnitelma, että hän menee 27 sinne, sitten hän tulee 30 hänet valitaan presidentiksi. Jätetään sinne Eurooppaan mieluummin vai? Kyllä ei. Eurooppa on hyvä duppaa, vaikka ei ihan tullut suomalaispoliitikoille. Siellä Niinistökin ponnisti, mutta sitten taas palataan asiaan. Se on muuten hyvä heittää välillä noita, koska ei kukaan katsele ja jaksa tätä tiukkaa taloutta. Vähän huumorisia mukaan. Ulkopoliittinen instituutti tosiaan sen kimppuun hyökkäsi jo. Yleisradion hallintoneuvoston jäsenmäärää laskisin. Siellä ihan turhaan istuu 21 henkilöä. Nyt on onneksi päästy siitä, että siellä ei istu yhtään oikeistolaista. Valtiontalouden, toi on käyty. Pankkivaltuuston jäsenmäärää laskisin. Kohta 2 on käyty. Sitten aluepolitiikkaa. Eli kuntaliitosesitys. Nykyään on 309 kuntaa ja konkreettisesti tietysti se, miten me säästämme kuntaliitoksilla, on se, että jokaisella kunnalla on omat peruspalvelut ja oma hallinto, eli taas niitä kokouspalkkioita. Eli nämä kaikki säästetään, jos kunta lakkautetaan. Toki sitten menee, vaikka sanotaan, että lemmiläiset vanhukset siirtyvät Lappeenrannan palveluiden alaisuudelle, niin tietenkin lemmiläiset vanhukset pitää edelleen hoitaa, mutta he tarvitsevat omia terveyskeskuksia. Mutta miten tehdään, kun jos kuntaliitoksia tehdään lisää siihen sun 5 kunnan malliin, niin jossain kohtaa ne etäisyydet on kasvanut ihan järjettömiksi. Miten yksittäinen palvelu pystyy sitten vastaamaan näistä kaikista ikäytyvistä ihmisistä esimerkiksi? Vastaan tähän, se on sen ajan murhe. Mutta sitten tämä ensimmäinen... Tulevaisuuden mietti sen ongelman sitten eduskunnassa. Sitten taas, jos tämä perussuomalaista maahanmuuttopolitiikkaa, niin tätä ongelmaa ei ole, koska ihmiset vähenee koko ajan ruutiin mukaan. Kunnat kuolevat. Mutta siis ensitilastot, rajana taisi olla 3 tai 4 000 henkilöä, eli mitä liitteisiin. Etelä-Karjalasta tässä ei ole siis kaikkia maakuntia, koska osassa ne pikkukunnat on hoidettu jo alta pois. Etelä-Karjalan osalta Lemi Lappeenrantaa, Etelä-Pohjanmaalta Isojoki ja Karijoki, Kauhajoki. Tässä seuraavassa on tehtävä se huomio, että minulla ei ole mitään iltalypsy pyrkimyksiä, sillä Soini on äitini äidin kotikunta ja silti liittäisin sen Alajärven. Toisaalta Alajärveltä tulee taas sukuni sitten 2 pykälää kauempaa, ja kun mennään 9 pykälää ylöspäin, niin eri haarasta löytyy Halla-ahon Jussi. Miksi ei tehdä sitten toisinpäin? Poistetaan Jussin kotipaikkaa. No se on niin periaatteessa. Käänteisestikin. Sinänsä en ole perehtynyt, mutta Soini Alajärven. Etelä-Savon, niin silloin voisin taas keventää. Alajärveltä tuli Voice of Finland voittaja Olli Kivipelto viime vuodelta, niin hän oli nimenomaan Alajärveltä, eli silloin oli se samasta kylästä. Sama kuin asuin vuoden 2013 Tannukunnan Kyösti Mäki-Mattilan kanssa samassa kylässä, joka silloin oli Paattinen. Etelä-Savosta Enonkoski, Savonlinnan, Pertunmaa, Mäntyharjun, Keski-Pohjanmaalla Halsua kausti. Siis Halsua on nimenä sellainen, että olen nähnyt maan, kun olen lukenut sitä kuntaluettelua. Uittava nimi. Lestijärvi liittyy tietenkin eräs Mikko Laitaman kappale, joka nykyään katsotaan hyvinkin rasistiseksi, eli Lestijärven Discolandissa. Lestijärvi, Toholammin, Keski-Suomessa näitä pikkukuntia on ihmeen paljon, siellä on kaiken maailman Aki Palsamäät saanut pyöriä. Meidän on Luhanka, Jämsään, Multia, Keuruuseen, Kyyjärvi, Karstulaan, Kivijärvi ja Kannonkoski, Viitasaareen, josta tässä kun on 3, niin voi joutua miettimään, että pysyykö se nimi Viitasaarena vai tuleeko siitä joku Kannonsaari. Näitä voi näitä yhteisnimiä, vaikka Virtsa, niin kuin vaikka esimerkiksi Kivijärvi, Viitasaari, Kannonkoski. Niin. Tai vaikka Viita-Kivikoski. Järvikannon. Kyllä. Yhdysnimi yhdistetään osia. Lapissa kun ehdotan, siis Lapissahan ongelma on se, että siellä on vähän kuntia väkimääräisesti, mutta Inari yksin on, jos vähän nyt liioitellaan, niin 6% maan pinta-alasta. Eli nämä etäisyydet tosiaan ei Tentilä piti joskus takavuosina puheenvuoron, kun sisäministeri Anne Holmlund oli päättänyt, että vähennetään hätäkeskusten määrää, että kaikki Lapin puhelut tulee Ouluun, niin Tentilä totesi, että paikallistuntemus on tärkeää. Miten Oulusta voi tietää, missä Rovaniemellä on jokainen kivi ja järvi ja lampi? Johon Anne Holmlund vastasi, että arvoisa herra puhemies, heillä on kartat.
Mutta tietysti tämä Tennilä esitti sen vähän huonosti, mutta onhan se tärkeää. Mutta nyt mä en puhu hälytyskeskuksista, mä puhun siitä, että Peurusenniemi ja Savukoski olisi syytä liittää Sodankylään. Utsjoki, Inariin, Pirkanmaan salta Juupajoki, Mänttä-Vilppula. Tässä... Eli siitä olisi Juupa Mänttä-Vilppula. Niin vaan Juupajoki, Mänttä-Vilppula, vaan niin viiva vai niin. Kihniö. Jos olisi kysytty, mä olisin olettanut, että Kihniö sijaitsee Turun saaristossa. Mutta niin kuin joku Iniö vastaan. Niin, Iniö tulee niin vahvasti. Kihniö virtoihin. Pohjanmaan osalta Kaskinen Kristinan kaupunki. Pohjois-Karjalasta Rääkkylä Kiteeseen. Pohjois-Pohjanmaalla on 3. Pyhäntä Siikalatvaan, Merijärvi, Ylivieskän, Hailuoto Ouluun. Hailuotohan on käytännössä, ei nyt sisällä, mutta ihan niin kuin siinä siltavaa välissä. Pohjois-Savo, niin mistä tiedän sen silloin, mä olen nähnyt sen Oulun poliiseissa 5 vuotta sitten. Pohjois-Savosta Vesanto Rautalammiin, Tervo Pielaveteen, Rautavaara Lapinlahteen. Satakunnasta on 4 pientä, joista Kankanpää on suuri, niin pistäisin nämä kaikki yhteen. Pomarkku, Jämijärvi, Siikainen ja Kankanpää. Miksi Kankanpää on se, mihin nämä muut liitetään ehkä? Koska Antti Hautamäki on Kankanpää. Se on tosi, niin ehkä nyt tästä tehdään puolueellisuutta. Jotain arvoa sitten. Toisaalta, koska kuntia on 4, niin luultavasti pomarkkulaiset, jämijärveläiset, siikaslaiset ja kankanpäälaiset alkavat tappelemaan keskenään siitä, että mikä nimi otetaan. Uudeltamalta Myrskyllä, Loviisaan, Pukkila, Mäntsälä ja Varsinais-Suomesta tekisin 3. Jatkossa kukaan ei ole Kustavissa, vaan Kustavi liitetään Taivassaloon, Marttila ja Oripää Pöytyään sekä Koski TL Loimaaseen, jolloin ei lasten tarvitse enää maakuntamatkaillessa kysyä vanhemmiltaan, että mistä se tehdään tulee. Ei. Sitten me olemme käyneet kuntapolitiikan. Tästä voidaan todeta, että Kepu ei näitä ala kannattaa ikinä, mutta niin kuin sanottu, jos Kurvinen valitaan johtoon, niin kohta ei ole Kepuakaan, kun ei ole pikkukuntiakaan. En minä nyt niitä kaunaisten maalaisten ja ei tarvitse muutenkaan. Valtiovarainministeriön hallinnonala. No nämä luvut ei ole nyt merkittäviä, niin minä en niitä sano edes ääneen. Ne on luettavissa sieltä listalta. Ja kotisivulla löytyy linkki vaikka Facebook-biostani tai Instagram-biostani tai muualta. Tämähän on melkein demarit, eli peittelen omia arvioita. Mutta kyllä, niin sieltä jostain löytyy. Pitää itse etsiä. Mutta idea on siis, että joka ministeriöstä leikataan jonkin verran budjettia työntekijöitä. Ja kun leikataan työntekijöitä, niin sehän on aina kiinni politiikassa ei siitä mitä sanoo, vaan miten sanoo. Eli minä en listallani ehdota 1100 lisää työtöntä, vaan vapautan 1100 osaajaa, jolla on hienot ansiokoettelut vapaille. Voidaanko jopa puhua niin sanotusti juustohöylästä? Kyllä voidaan höylää 1100 osaajaa vapaille markkinoille. Mutta jos nyt mietitään kuitenkin, kuinka paljon meidän entiset johtajat, Marin on siellä Tony Blairin instituutiossa ja nyt Niinistö kirjoittaa jotain EU-raportteja kriisin kestävyydestä, niin kyllähän he aina varmaan jonkun nämä suuret johtajat sieltä varmaan Euroopassa tai maailman jonkun investointipankki tai jonkun muun virkanimityksen johonkin pölyinstituuttiin tai aivoriiheen. Mutta mietin just, että 3 samaikäistä eläkeläistä, Bruce Springsteen, joka kiertää nyt, vetää 3 tunnin areenakeikkoja 3 viikossa, hän on 74-vuotias. Sauli Niinistö, joka on samaikäinen, jäi juuri eläkkeelle ja kirjoittaa muistelmia siihen raporttia kokonaiselle saatana Euroopan unionille. Ja sitten suomalainen samaikäinen, hän ei vedä rockkonsertteja eikä hän kirjoita mitään, vaan makaa sängyssä odottaa, että iltalähkeet tuodaan eteen. Eli hyväkuntoisia vanhuksia monenlaisia. Joo, on kyllä. Toki siinä on ero, että istuu 30 vuotta nuoremman vaimonsa ja pienen koiran kanssa ja kirjoittaa raportteja, joka tuskin valmistuu ikinä vai? Mun näkee, että tässä on varmaan tämmöinen, että Niinistö oli hetken aikaa Jenni ja Aaron kanssa siellä, että nyt runot ja junaleikin lasten kanssa riittää, että nyt pitää vähän päästä kaskuun kotoa. Eurooppa on Brysseliin vähän naputtelemaan raportteja, että pääsee perheeltä kauas. Siis tämähän on se ongelma, kun vanhat miehet tekevät lapsia, että ei heidän... Niinistö on 75, ei hän jaksa mikään 5-vuotiaan kanssa. Mutta pienellä saa heistä 2 omaishoitajaa. Se on totta. Sitten valtiovarainministeriön hallinnonalalta. Lounais-Suomen aluehallintovirastosta vähentäisi 10 työntekijää. Niitä oli nyt 170 työntekijää ja 160 muihinkin virastoihin tekisi samat vähennykset, mutta koska ei ollut pohjalukuja, niitä ei ole esitetty. Digi- ja väestötietovirastolla eli DVV:llä on aivan liikaa toimipisteitä, niitä ei ole perusteltu millään lailla alueellisesti. Eli otetaan, mistäs painotaan esimerkki. Olisiko niitä Satakunnan alueella, niin kuin Pori ja Rauma ympärillä ollut jo niin 4, ja vastaavasti Lapissa on niin puolella Suomella 1.
Niin tässä teidän alueellisesti tasapainoista politiikkaa, niin DVV-toimipiste lakkautetaan Hyvinkäällä. Luulen, että siinä pitäisi lukea Hyvinkäällä. Hyvinkäällä, Kouvolassa, Pietarsaaressa, Raahessa, Rauteporissa, Raumassa ja Raumalla ja Savonlinnassa. Rauma on ainut näistä, jossa on käynyt, ja kyllä se aika lailla, en muuten ole, kun se oli Pori. Ja sekin oli pieni tuppukylä. Hyvinkää. Sitten käy Hyvinkään. No kyllä on. Kohta ollaan puhuttu 40 minuuttia, tämä tulee tulemaan 2 osassa ainakin. Mutta jatketaan nyt vielä, että tämä valtiovarainministeriön hallinnonala ainakin loppui. Sitten on tällainen palvelu kuin kansalaisneuvonta, ja nyt luen suoraan, että mikä sen idea on. Siis nimenomaisesti kansalaisneuvonnan tarkoitus on neuvoa kansalaiset näiden oikeiden palveluiden omille sivuille. Eli siitä voidaan kansalaisneuvonta on julkisten palvelujen käyttäjille suunnattu keskitetty neuvontapalvelu, joka tukee muiden virastojen omia neuvontapalveluja. Kansalaisneuvonta on erillinen neuvontapalvelu, joka tehtävä on neuvoa palveluita tarvitsevat ihmiset näiden oikeiden palveluiden omille sivuille. Toivoisin, että voisiko ehkä tehdä kenties aika PDF-asiasta. Tai helpottaa sitä byrokratian viidakkoa, että mihin pitää mennä. Ja kansalaisneuvonnalla on palvelukanavia 4. Verkkosivut, puhelin, sähköposti ja tekstiviestipalvelu puhe- ja kuuluvammaisille, joka on numerona on 13145. Mutta tästä voi tämän luonteen perusteella päätellä, että kun tämä on ikäihmisiä varten, mielestäni ainakin se verkkosivusto voidaan heti lopettaa, koska vanhukset soittaa puhelimella. Tai vaihtoehtoisesti sähköposti. Ei ole mitään niin kuin verkkosivut. Ja se sähköposti ja verkkosivu, niin loppupeleissä siis ei aika lailla vastaavanlaista. Toinen erittäin vallan hyvin. Ja sitten kansalaisneuvonnan palveluaika, kun tämä on selvästi eläkeläisten palvelu, mä näen, että miksi se pitää olla 8 kello 21. Oho, pidempään kuin joku pankki auki. Siis eläkeläisestä tietää se, että menin syksyllä kerran, kun oli Unionin ja Empivaara uimahalliin sisään kello 6. Siis aamulla vai illalla? Aamulla. Siis mä tulin sinne 10:09, niin siellä oli jo ainakin 100 eläkeläistä valmiina. Eli luontevampi aika olisi niin eläkeläisillä vaikka aamu 5 niin iltapäivä 4, jolloin he menevät nukkumaan. Ja lauantaisin 9.3, sunnuntaisin se on suljettu. Niin kyllä sitä käyttöalaa voisi niin hyvin kaventaa. Meillä on tämmöisiä, niin en sano, että se on turha elin, mutta ei ole perusteltu, että sillä on näin paljon näitä asioita. Valtion taloudellisen tutkimuskeskuksen tuloleikkaus on niin pieni, että sillä on merkitystä. Myisin Senaatti-kiinteistöistä 49%, puhutaan valtioyhtiöistä, ja miksi 49? No tietenkin siksi, että otetaan mahdollisimman paljon rahaa ulos, mutta jää kuitenkin päätäntävalta viljelyyn. Tämä oli sitten selkeämmin kaikkien valtioyhtiöiden kanssa, mutta kysymys on, että kuka ostaa yhtiöitä, josta ei saa mitään päätäntävaltaa. Opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnolla, no tämähän on nyt hyvin kriittinen, että tästä ei kovin moni uskalla ääneen edes puhua. Taas on luvut elokuvasäätiön tuet. Nyt katson, kun mä olen unohtanut. Tämä on hieno illuusio, ne ovat pistäneet alkuperäisiä lukuja tuonne, jolloin se itse vaikutus ei näy. Eikö siinä lue 3 miljoonaa? 3 miljoonaa. Ja nyt katsotaan, että mikä se on se Suomen elokuvasäätiön tämänhetkiset tuet. Rahoitus. Säätiö saa ministeriöltä määrärahoja 25,1 miljoonaa vuonna 2022, josta 18,3 suunnattiin elokuvaa sarjatuotantoa, 0,5 miljoonaa pandemia ja lisätukia, esityksen levityksen 4 miljoonaa, kulttuurivienti 0,7 miljoonaa, elokuvafestivaalilla 580 000 ja muun elokuvakulttuurin edistämisen vajaa 119 000. Eli eikö tässä nyt suhannesta vaan poistettu nämä kokonatuet käytännössä? Se oli 0,5 miljoonaa vai? No, mutta kuitenkin. Poistetaan ne esityksellä. Ehkä mä ottaisin sen suoraan tuosta elokuvaa sarjatuotannosta. Kyllä ne niin luodettomia suomalaisarjoja elokuvia tehdään. Mutta toisaalta tämä tarkoittaa, että me pitäisi katsoa pelkkää Netflixiä, kun Yle aina että katsoo tai juttu ei tulisi yhtään mitään. Itse katsotaan televisiota ja se on hauskaa, että tulee hyviä ulkolaisia elokuvia. Mutta Suomen Akatemia budjetista tekisin taas tuo leikkaus on muistaakseni niin pieni määrällisesti, että siihen ei sinänsä puhutaan enemmän numeroista. Ensin käydään läpi mun listaa, sitten sen otetaan valtion budjettia jossain kohtaa. Sitten sisäministeriöstä ensin meidän ei olisi tehnyt esittää, että leikataan yhtään mitään, koska nyt nämä toverit häärää tuolla rajalla. Niin se on selvää, että miksei. Mutta pieni työntekijävähennys, 11 uutta osaajaa vapaille markkinoille. Suojelupoliisissa on siis päällikköä ja 2 apulaispäällikköä. Toinen apulaispäällikkö on ainakin aivan niin turha, virka lakkautetaan. Ja 7 muuta virkaa. Pelastusopistolta myös muutama virka lakkautetaan. Eli tässä on kyse taas, mitä Krista Kiuru sote-uudistus teki sote-alalle, eli välihallinnon poistamista. Maahanmuuttoviraston budjetista ottaisin
pienen siivun, kun vielä maahanmuuttajakin tulee vähemmän, niin budjettiakin voidaan siinä vähentää. Otetaan Kela-etuudet. Otetaan sosiaali- ja terveysasiat sitten. Jatkamme osassa 2, jonka julkaisen vaikka viikon päästä, mutta oikeasti meidän alkoi 5 minuuttia. Sosiaali- ja terveysministeriön hallinnon alalta vähentäisi 44 työntekijää budjetista. Lasketaan. Leikataan 75 miljoonaa. Avustuskeskuksen työntekijästä vähennyksiä, Valviralta vähennyksiä, Säteilyturvakeskuksesta vähennyksiä. Säteilyturvakeskus on tietenkin, se on niin tärkeä, mutta ei merkittävä. Tai sanotaan, no se on niinku päteviä osaajia tarpeeksi, niin ei ihan mahdottoman paljon sinne tarvitaan. Valtion-osuus työterveyslaitoksen budjetista, sitä mä laskisin 3% taas niin, että kuitenkin yli puolet tulee. Tämä on tällaista hienosääntöä. Sosiaaliturva-asioiden muutoksenhakulautakunnassa on 4 varapuheenjohtajaa. Puheenjohtajan lisäksi, ja kun voi mahdollistaa ihan hyvin, että ensimmäistäkään varapuheenjohtajaa ei missään vaiheessa tullut tarvitsemaan, niin ainakin yhden, jolla jopa 2 varapuheenjohtajaa varassesta lakkauttaisiin, ja sama työeläkeasioiden muutoksenhakulautakunta liikennevahintolautakunnassa myöskin 7-5. Nyt mä olen puhunut niin paljon, niin annetaan vieraille sun vuoro ensin, eli valtionyhtiö Alko, mitä me teemme sen kanssa? Alko, pitäisikö jopa oteta nyt 2 asiaa, eli pitääkö Alkon monopoli pitää hengissä, eli vahvat juomat siellä ja näin poispäin, ja Alkon yksityistäminen, onko se, on se tietysti se on mahdollista, mutta onko se realistista ja pitäisikö se nyt tehdä? No jos mietitään tätä kansanterveydellistä vaikutusta, niin Alko pystyisi niin kuin, että jos alkoholi pidetään Alkossa, niin se vähentää niiden kulutusta, koska saatavuus on vaikeampaa, kun pitää tavallaan 2 eri kaupassa käydä. Ja kuten sehän on niin todettu, että tavallaan esimerkiksi vaikka makeisten kulutus on hyvin suurta, koska ne on sijoitettu yhden kaupan kassan lähelle, että siitä on helppo ottaa ne mukaan. Niin jos siinä samalla tosi viinit ja kossut ja vodkat ja kaikki muutkin vastaavat, niin kyllä uskoisin, että alkoholin kulutus nousisi merkittävästi. Eli tämä monopoli on mielestäni ihan niin pätevä ja niin terveydellisestikin, että pystytään hallinnoimaan alkoholiprosentteja ja myös tässä alkoholin monopolissa on myös se, että pystytään tukemaan suomalaisia toimijoita. Koska jos menisi yksityisille kaupoille, vaikka Keskolle ja Sofimäelle ja Lidlille, niin se tarkoittaisi todennäköisesti, että tällaiset suuret kansainväliset ketjut tulisivat tilalle ja muun muassa lakkauttaisivat suomalaisessa panimoteollisuutta merkittävästi. Voisin harkita ennen yksityistämistä, mutta sitä myydään osa, jotta otettaisiin sisätuloa, mutta en missään nimessä ylipäätäntävaltaa, koska silloin omistajat voisivat jopa osallistua siihen monopoliasiaan. Mutta 54 toimipistettä sulkisin, ja tämä lista on ihan turhan tarkka, mutta tässä on taas se alueellinen periaate, eli koko Lapissa on ehkä 2 Alkoa ja Turussa on 6. Mutta kuinka monta näitä Alkoja sitten kaikkia on? Aivan liikaa. Ja kuinka paljon tämä prosentuaalisesti oli niin leikkaus? Siis 54, ei se ole 400, niitä on ainakin 300-400, jos se ihan hatusta heitä. Jos löytyisi joku luku. Mutta idea on, että niitä olisi tasapainoisesti. Alkolla on tällä hetkellä 372 myymälää ja noin 130 myymälää verkostoa täydentävää nuutopistettä. Eli yhteensä on melkein 500, eli jos lasketaan nämä kaikki yhteen, niin tämähän joku 10%. No se on ollut aika viinahuusta kanssa kyllä, että se voisi kyllä melkein jopa tällaisilla toimilla, toki jos alueittain niin jokaisessa ison niin alueella olisi mahdollisuus kuitenkin Alkoon, niin eikä sitten kun suomalaisten elinajat odote nousi jopa tällä toimilla. Mainitsen muutama ottaa sitten ensimmäinen osio tästä debatista tulee päätökseen, eli Alkon toimipisteitä suunnittaisiin pysyvästi Haapajärvellä, Eurajoella, Helsingistä, Kalasataman Tukkutori, Kannelmäen Kaari, Keskusta City Center, Keskustan Kamppi, Kontula, Kruununhaka, Tölöntori, eli 7 pistettä. Ja onnelta tässä on se, että puhutaan yhdestä kaupungista, kun niitä jää Helsinkiin ainakin 10 joka tapauksessa. Ja Helsinki ei nyt plaanina loppujen lopuksi ole hirvittävän suuri, mutta ei sillä ole niin mikään perustetta, miksi jokaisessa lähiössä, jossa asuu pienituloisia, pitää olla oma Alko, kun seuraava lähiön on matkaa 500 metriä. Sitten Hämeenlinnasta 1 pois Kaarinan Piikkiössä on aivan turha olla Alko Piikkiökin kuitenkin ex-kunta, vanha Tuppukylä, niin kuin Paattinenkin, ja Paattisten lähialko on vasta tuolla, mikä se on? Tampereen ja Prismalla. Kempele, Keisari, Sipilä, Juhapa haastuisi tästä. Kotka, Sutella, Kouvolan, Korjala, Kouvolan, Tervaskangas, Kurikka, Laitila, Masku, Lahden, Ajokatu, Lohja, Oljamo. Oulussakin oli siis, olikohan niitä 8 Alkoa yhteensä.
3 pois ainakin. Pekutti Räksillä välivaineen. Tampereelta 3 pois. Turusta pois Kauppahalli Manhattan Skansi Stockman. Kauppahalli on muutenkin niin pieni, että ei se... Onko siellä edes alkoa? Siis se on sellainen ruotsilaiva hytinturvoinen. Siellä ei ole edes Katonegro valkoviiniä. Vaasasta 2 pois, Vantaasta 2 pois, Äänekoskesta 1 pois. En kiitä virallisesti, mutta totean, että tämä keskustelu tulee jatkumaan sitten myöhemmin.